mites täältä nyt sitten päästään sisälle. Kuuma tää laina kyllä. Tälle pitää nyt jotain ruveta tekemään tälle. Ah, meillä on. Tarvii mennä laittaa telkka kiinni. Nyt se on pakko ottaa siitä pois. Ei tästä tuu nimittäin. Ei tästä tuu niinku mitään. Täällä on ihan liian kuuma. Ihan liian kuuma on. Millähän mä saan tätä pois? Se on nyt vaan pakko. Millähän mä saisin suojattua ton? Pysyisikö toi tossa? Ettei se pääse tipahtamaan. Laitetaan toi tohon. Se lähti pois päältä sitten tuolta. Ei tästä tule mitään. On pakko. Ei se pysty. Otetaan tääkin tästä nyt sitten jonnekin muihin. Muihin maisemiin nyt sitten. Mihin se laitetaan? Tonne alas. Sinne se laitetaan. Oi vittu tää tippuu. No niin. Noi. Nyt se on vähän oikeammassa suunnassa siinä ja laitetaan tuolta tietokone käyntiin ja se tipahti siitä. No, onks kello nyt 9? Hei, miksei tää lähtihän se päälle? Ai ai, mennään laittaa, tulin juuri himaan. On oikeesti aika miten mä sen sanosin? Semmonen sähköinen olo. Otetaan tosta toi päälle. Meil piti jossain olla. Mihinköhän mä oon laittanut? Jossain mulla oli niitä. Onhan nyt nämä. Onkohan nää nyt? Otetaan niitä tonne. No, voi taas osu. Kovat on systeemi väärä näppis. Laitetaan toi vielä tosta ja se lähti päälle. Koitetaan noita laitamaan nyt tonne. Tässä ei nimittäin ole ohjaimia. No, menen nyt. Noin. Ja nyt käynti siitä. Ja tää on väärässä paikassa. Toi pitäisi saada muihin sähköihin, mutta kun mä nyt en muista mihin mä oon kytkenyt se. Mulla ei ole nyt käsitystä, mihinkä se on kytketty. Tää on kytketty nyt tonne samoihin sähköihin kuin nämä. Mikä on vähän huonompi paikka. Mutta, katotaas, mitä Pasille on tullut tänne.
aletaan laittamaan tässä näitä juttuja kuntoon. Laitetaan nyt tosta noin. Otetaan toi tosta auki. Hyvä. Kolmesti kirkastettua vettä. Kolmesti. Tuon varmaan voi heittää menemään. Noin. Tän varmaan voisi jo... Se on nyt siinä antamassa hyvää makua. Onpas siellä juttuja. Katsotaas muuten. Laitetaas tällaista. Siihen nyt tuli sellaista. Laitetaan niitä kylmenemään. Lähetyskausi nimittäin alkaa jossain kohtaa. Sitten pitää videoedittiäkin hoitaa tota. Noin. Mä en tiedä mikä näistä on parasta. Tässä on näitä monennäköisiä juomia. Mikä noista on paras? Siis niinku tän kanssa. Onko siihen jotain hyviä juttuja olemassa? Hei, täällä on yksi juttu, mikä pitää saada kuntoon, on näitä jääpalat. Tää voi olla näin vaikea kaavan mukaan. Mä en voi heittää menee, kun isoista. Hyvää makua. Laitetaan siinä vähän vodaa. Niin, nyt annetaan sen siellä jäätyä ja annetaan noittenkin tos vilpeentyä. Katsotaan täältä pussista, että mitä se Pasi on saanut. Täällä on näköjään, onks nää ihan uusia nauhoja? Ihan uusia VHS-kasetteja. Näihin voi taas nauhoittaa, kuulkaas, vaikka mitä. Sitten on tällaisia DVD-R-liä, tyhjiä. DVD 4.7 gigaa. Joo, tällaisia tuli. Kiitos lahjoituksesta. Laitellaan niitä tohon. Näitä keretään laittelee sit myöhemmin. Täällä on muuten hyvät ihmiset, niin aika lämmin. Voin kertoa. Sen takia tossa toi puhaltaa. Tuli näköjään tällainen virtalähde. Mikäs tää on? 2,2 amperinen 12 volttinen virtalähde. For indoor use only. Sellainen tuli siihen. Laitetaan tonne noin. Sitten on lisää näitä tyhjiä levykkeitä. Aika montakin. En mä tiedä. Nää nyt riittää joksku aikaa. Tarvii ruveta jonnekin niitä tumppaamaan. Varastoon. Yhteen paikkaan, mistä sitten voi ottaa, kun tarvitsee. On muuten oikeasti lämmin. Sitten on tonninen, eli 1 amperinen 13.5 volttinen tällainen virtalähe. Noit pitäisi ruveta laittaa samaa kohtaan kaikkia.
Sitten on tullut... Mikäs tää? Mikä Nokia tää on? Onks tää edes Nokia? Tällainen puhelin tuli. Tää on hyvä puhelin oikeesti. Hyvän tuntunen näppiskin kaikellisesti. Vähän on kulumaa tossa. Tää on hyvän tuntunen käte, tällainen puhelin. Mihinköhän mä tän nyt laittasin? Laitetaan ne tohon. Sitten tuli tollanen puhe. Onkohan täällä virta? Kokeillaan suvikselle ottaa päällä. Ei herää. Hei, mikä vehe tää? Ei herää tääkään. Tää on joku uusi puhelin tää. Siis 2G-vehehän se on, mutta uudelta näyttää. Onks täällä yhtään? Sitten on joku... Miten tää menee? Ai täällä on tällainen! Tässähän on USB-hiiri. Tällainen, kiva. Tän vois ottaa muuten oikeesti tähän käyttöön. Tässä olisi tarvetta sellaista. Sitten on näitä Nokian latureita. Tällä pienellä päällä näitä hyviä latureita. Tässä on joku ihmeellinen virtapiuha muuten oikeasti. Mihkäköhän tää käy? Tää ei oo meikäläisittäin. Tää on joku 110 voltin juttu ollut. Ehkä. Mutta kyllä sellaista voi joskus tarvita. Kaikkea tarvitsee. Herkia Nokian laturi. Ja siinä on Nokian laturi. Katsotaan muuten minkälainen pää tässä on. Onhan nyt pikkupää. Pienellä päällä olevia latureita. Kiitoksia muuten lahjoituksesta. Tarpeeseen tuli. Kiitos paljon. Sitten meille on tullut tällainen kirje. Mä en tiedä yhtään mitä täällä on. Mähän olin siis pitkällä reissulla, viikko oltiin retkellä. Ilmakivääritaulu. Näin on täällä monta kappaletta, joku lähetti. Olis lähettänyt sen ilmakiväärinkin sitten. Et mä pääsin harjoittamaan. Mikä tää? Green Clean. Mikä on... Onks tää jotain hammaslankaa? Onks mun niinku hampaat huomannut kunnossa? Joo, hammaslankaa sain lahjoituksena. Kai tää on jonkunnäköinen vinkki, että putsaa persereikä hampaasi. Sitten on... Onks tää harppi? Tällä voi olla muuten oikeesti hei käyttöä. Ja onkin. Mä saisin tehtyä sellaisia ympyröitä tällä. Olen käyttänyt joskus, muistan joskus 70-luvulla olen viimeksi tutustunut tällaiseen työkaluun. Tää on erittäin hyvä työkalu. Mitäs muuta täällä? Kertakäyttö. Haarukoita. Nää on kyllä vaunuun oikeesti loistavia laitteita. Toki mä vähän niinku jo nykyään silleen vähän katon kieroon näitä, että kertakäyttöjuttuja, kun näähän tuhoaa luontoa. Mutta kyllä nämä varsin hyviä on silloin tällöin, että tällaiset hygieniatuotteet. Tossa on tollu. Mä en tiedä, kenen kuvia näihin pitäisi piirrellä näihin ilmakivääritaulujen sitten. Että miten pitkän matkan päässä tää pitää olla? Saako se niin kuin olla, pitääkö se olla pidemmänkin matkan päässä? Tällaisia mä nyt sain. Kiitos lahjoituksesta ihan kyllä tota... Laitetaan ne vaikka tuohon tietokoneen kylkeen. Noin. Tällaisia. Nää pitää muuten oikeasti laittaa. Missähän mä tarttisin eniten tällaista? Oliks tää harppista nimi oli, millä saa niinku ympyrän tehtyä? Katotaas nyt huvikseen toimiiksi.
miten se toimii. Tää on kyllä hieno laite. Oi joo, nyt vähän... Ei, kyllä se ihan oikein meni. Kattokaa miten... Tää on kai niin sanottu ympyrä. Tää on ihmiset ympyrä. Mä osasin tehdä sen. Hei, kiitoksia lahjoituksesta ja katsotaan mitä tässä tuleman pitää. Tuota pitää ruveta seuraavaksi virittelemään tätä vehkettä tässä. Siellä on pieni keinokuorma perässä, mutta kytketään se tollaseen, toi on vähän parempi. Uusi äänikortteja lisää tarttis, kiitos, jos niitä vaan jostain jollain on ylimääräisenä. Nääkin meni käyttöön muuten, nää on, joku nää mulle lahjoitti, nää on mono kortteja, mutta ne meni kuulkaas käyttöön, niille löytyi käyttötarkoitus. Kaikki kelpaa ja hyvin suurelle osalle tavaroista yritetään keksiä vielä jonkunnäköinen käyttötarkoituskin. Sieltä tuli samasta paikasta, tuli muuten lahjoituksena vielä yksi toinenkin niin kuin kortti, niin kyllä mä sen niin kuin käyttöön meinasin laittaa. Kiitoksia paljon ja toivottavasti tätä saataisiin nyt vähän vilposammasta paikkaa. Rankka oli reissu ja katsotaan milloin sitä videoa sitten saadaan tulemaan. Kiitos paljon, hei.